Minä ja Daniel ollaan matkalla syvälle viidakkoon, jossa meillä on vastassa koitos, josta mä en oo kertonut Danielille vielä mitään. Mut hei, jos me siitä selvitään, eikä kumpikaan luovuta, niin me selvitään mistään vaan. Ja jotta sä ymmärrät kuinka kuseessa Daniel on, meidän pitää palata ajassa vähän taaksepäin. Kaupallisessa yhteistyössä Anyfinin kanssa. Me ollaan pitkästä aikaa lähes reissuun. Tässä on pikku twisti vaan, että mä en tiedä minne. Andras soitti mulle joku pari kuukautta sitten ihan out of the blue. What's up, homies? How's it going? Luotatko sä muun? Totta kai. Hengelleni. Mä laitan päivämäärät vähän myöhemmin, mutta me nähdään sit Helsinki-Vantaan lentokentällä. Nice. Mä tykkään tämmöisestä tietämättömyydestä. Ja nyt on lentokentällä. Ja me... Ei, on täällä jossain. Ei vittu. Tuntuu, että mulla on kainalot märkänä, mä jännittää. Oi kauhea. Sä näytät siltä, että sä oot lähdössä ihan eri paikka kuin mä. Älä kerro mulle, me mennään. Luoja, mitä hän on meille kokannut. No annas kun mä kerron mun suunnitelma. Aikoinaan Daniel vei mut silmät sidottuna autiolle saarelle ja mä jouduin kärsii siellä. Vittu kuollaan kovaa. Siitä lähtien mä oon halunnut kostaa hänelle. Joten mä tein suunnitelmaa, jossa on 2 vaihetta. Ekassa vaiheessa mun tavoite on kusettaa Danielia ja saada hänet uskoa, että on normaali jätkien välinen lomamatka. Jotta vaiheessa 2 hän tulee kärsii vielä enemmän. Ilmanen. Mitä? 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 Lennettiin mantereelta toiselle ja lopulta päädyttiin kohdemaahan. Täällä on kuuma. Tää tulee lämpöhalvauskohde. Mä en tiedä yhtä siltä, missä me ollaan. Mitä? Ollaan vaihdattu palmuja. Ja Espanja. So, Yeah. and then we will navigate by the Amazon. Yeah, so let's say we will be in the lodge like Kuuliko sä? around... Nyt mä sen kuulin. Kyllä mä osasin pistää meidät mantereja tällä hetkellä. Mä en tiedä niinku maata. Niinku, se on hämmentävä iso crew meidän ympärillä. Onko tässä niinku tapahtumassa nyt jotain? Meidän turistiopas kertoi, että me ollaan menossa bongailemaan villieläimiä, So we're going to Amazon? In the Amazon. Yeah, Amazon! mutta mitä Daniel ei tiedä, on se, että mä etukäteen käskin näitä tyyppejä kusettaa häntä siitä, ketä he on ja mitä me ollaan menossa tekemään. Mä varauduinkin vuorikiipeilyksi sanoa, että joo, tässä semmoset niin sanotut vaelluskengät. Mä olin heti sillä, että okei. Niin kuin mun päässäni se sana tarkoitti kylmää jotenkin. Mutta olis kyllä voinut kertoa, että ota shortsit mukaan. Mitä täällä on kuuma? Tie loppuu tähän. End of the road? So this is the last stop civilization. So, no more civilization? No more. Ja sitten matka jatkuu joelle. Me ollaan tuolla, no niin. Näin ensimmäistä kertaa kartat siis me ollaan kaukana kotoa. Meidän matka jatkuu syvälle viidakkoon, kauas sivilisaatiosta. Ja kuten kuvitella voit, tää matka ei ole ilman. Monilla saattaa olla kulutusluottoja ja osamaksusopimuksia. Saattaa olla niin houkuttelevaa, kun tekee isoa ostosta, klikata, että sä maksat nyt vähemmän ja pienemmissä osissa, mutta pitkällä aikavälillä. Pitkältiössä maksamissa on usein kumminkin piilokuluja ja korkoja, jotka sit kasvattaa sitä loppusummaa ihan huomaamatta. Onko toi laiskiainen? Laiskiainen. Oh, now he looks. You see? Jos sulla on kertynyt luottokorttivelkaa, osamaksuja tai kulutusluottoja, niin tämän videon mahdollistaja Anyfin voi olla sulla. Anyfinin kautta sä voit tarkistaa, olisiko sulla mahdollisuutta madaltaa sun nykyisten vakuudettomien luottojen kustannuksia.
Enifin tekee sulle tarjouksen vaan, jos se uskoo pystyvänsä tarjoamaan sulle nykyiselle luotolle matalemmat kulut. Saat myös kaikki luotot yhdelle laskulle ilman ylimääräisiä laskutuskuluja. Voit tehdä hakemuksen lataamalla Enifinin sovellukseen, skannaamalla tämän QR-koodin tai klikkaamalla video alla olevaa linkkiä. Valitse luotonantaja, lisää kuva viimeisimmästä laskusta ja täytä tarvittavat tiedot. Hakemuksen tekeminen ei sido mihinkään. Jos saat tarjouksen, saat tutustua rauhassa siihen 7 vuorokautta ja jos oot tyytyväinen, voit hyväksyä sen verkkopankkitunnuksilla. Tämän jälkeen Enifin maksaa sun vanhan lainan pois ja jatkossa suoritat maksut Enifinille, mutta uusilla ehdoilla. Koodilla Andreas uudet asiakkaat saa 20 € pois ensimmäiseltä laskulta, joten käy tsekkaa, olisiko Enifin sulla. Jos me nukutaan tommosessa, niin aika luksusta. Jotta Daniel epäilee mahdollisimman vähän, että mulla olisi taka-ajatuksia tähän viidakkoreissuun liittyen, Niin nätti. me itse asiassa bongailtiinkin villieläimiä eka päivä, niin kuin hänelle autossa sanottiin. Oh, mihin se meni? Ah! Nyt mä oon säikky. Nyt musta tuli säikky. Pikku nössö pelkää sammakkoa. Mä tuut tänne itse. Tuossa on kauhea hämähäkki. Taas kauhea hämähäkki. Kauheita hämähäkkejä. Hyssä. Näikkä. Let's come here. Mut Daniel ei osaa odottaa, että heti aamulla tää jätkien välinen lomamatka tulee muuttuu täysin. No niin. Mitä nää teet? Tulee torrepäin. En tullut. Mä oon lomalla. Ja aamupalalle. Aamupalalla. Ja siellä se ootti. You ready? Yeah. Your friend is ready? Yeah. Probably. I don't know. Kai mä oon valmis. Do you know what company is our company? The name of our company? Special company? Do you know the name? No. Our company is Amazon Jungle Survivor. Nice. That is our company. Okay. The first day is introduction to the jungle, to the rainforest. It was yesterday. No, yeah, that was yesterday. The next step is jungle survival. What? All right. What does that mean? What does that mean? What is the mean? The mean is, you know, Meidän pitää siis seuraavat 2 vuorokautta selvitä keskellä viidakkoa hankkimalla itse ruoka mitä syödään ja tekemällä maja, jossa voidaan nukkua suojassa kaikilta vaarallisilta eläimiltä, mitä siellä on. Are there any alligators? A lot. A lot. Any stragglers? My friend, to be honest, in the area where it's going to be, there are a lot. Ai. Joo, mitä se meni, että ei se ole seikkailu, jos se on vähän kuolemanpelkoa mukana. Mä en ehkä ymmärrä vielä, kuinka vaikeaa tulla alas. Jos mulla annetaan 6 tuntia aikaa kaataa puu, niin mä käytän 4 tuntia sen kirveen terottamiseen. Äijä katsoi meidän maseetteen ja oli silleen, että vittu te kuolette, antakaa me tervetuloa teille. Tää tyyppi, joka lähtee viemään meitä keskelle viidakkoa, ei ole normaali turistiopas. Hänen nimi on Riki, hän on entinen sotilas, joka tappoi 4-metrisen alligaattori ja 7-metrisen anakonda, kun ne hyökkäsi hänen kimppuun. I take my machete and I break the head of the anaconda and put it. Eli aina kun sä näet tän tyypin, kuvittele näkeväs Rambo. Nyt mä antaa joku lupaus sille, että jotain kaveria ei jätetä tai... Ensimmäinen vilaus Jaguarista, kato taakse, niin hattu pyörii siellä. Ja valkoinen perse vilkkuu kaukaisuudessa. Okei. Mä sanon vaan, että mitä ikinä tapahtui, niin härkää sarvista. Tää on mun viimeinen hyvä asia, mitä tullaan syömään kautta juomaan tässä. Here we go! Alright. Nyt alkaa näyttää virkoa. Touchdown. Touchdown. Mitkä mahtaa olla prioriteetit tässä nyt sitten? Oi, kattokaa nää! What the fuck? Mihin se meni? Se tippui maahan. Vittu minkä kokoinen se oli. Äijä naamassa oli
Ton kokoinen hämähäkki äsken. Sydän sykyttää nyt 150. Meidän pitää heti maihinnousun jälkeen alkaa rakentaa suojapaikkaa, koska se pitää saada valmiiksi ennen yötä ja pimeys tulee täällä aikaisin. Why do we do this? Because when the snake coming, Snake? if they want, they can come be like this. Mm. No, and they don't. But it's very clean. You have to see your area very clear. You have to know if you are alone or no. Yeah. Eli tätä tehdään siis käärmeiden takia lähinnä. Siinä on aika ruma paskeinen. Mietitkö meidän pitää nukkua tässä? Käärmeiden lisäksi pimeällä liikkuu myös erityisesti petoeläimet, joten heti leirin siistimisen jälkeen me alettiin kerää rakennustarvikkeita majaan. Something like that. You need to pull it and collect it minimum 40-50. 50. Okay. You can do it? Yes, we can do it. Okei, katsotaan mistä löytyisi hyvä oksa. Tästä. Näin. Ja sitten otetaan kantoon siitä ja vedetään. Noin. Ja sitten vielä monta kertaa uudestaan. Hyi vittu, nyt lentää, varokaa. En tiedä mitä on. Hyi helvetti. Varo, nyt lentää paljon jotain keltaisia. Ei tää kuin vaarallisia. Siellä oli hyviä oksia, sinne ei vaan parane mennä kyllä vähän aikaa. Majaa me ei keretty kauaa tehdä, kun meitä alettiin syömään jo elävältä. Mä lautaan Andreaksen perseen kohtaan paljon hyttysiä. Yeah, the couple more. Hänkin on ihmeessä, että kuinka paljon hyttysiä on. Holy moly. It's incredible. Do you have any idea what is the more dangerous insect? Mosquito. That one. Mulle lääkäri sanoi, että päivisin leviää malari, öisin leviää Dengue. dengue. Joo, just se. Ja ai niin, mä yritin käydä ostaa hyttysmyrkkyä, mutta mä en ottanut käteistä mukaan, niin se ei onnistunut. Ollaanko me sit ilma? No, ollaan sitten ilma. We don't need it. Vettä täällä on näitä. On vähän aggressiivisempia, mihin mä oon tottunut Suomessa, vaikka on ollut pohjoisessa. The last one. Take the last one. Take the last one. Take the last one. It's raining mosquitoes. Yeah. Raining mosquitoes. Which was just only the most deadliest thing here. So, great. Can they bite through this shirt? Do they bite through? Yeah. It goes to my... Only it's good something like plastic. But when it's like plastic, we're gonna be sweating, but they don't bite. Alkaa miettiä uudestaan, että olisiko pitänyt ottaa sittenkin se malarialääkitys. Kyllä mä ois taida sadettakin laittaa päälle. Ilme kuuma kuin kuolla. Tää uuvuttaa tosi nopeasti. Tuntuu ihan sama kuin istuisi saunassa sadetakki päällä. Ja sit vielä ei voi pysähtyä. Se on syödä. Hyttysistä huolimatta meidän on pakko saada maja valmiiksi ennen pimeätä, koska kaikkien muiden vaarojen lisäksi myös hyttysiä on moninkertaisesti öisin. Mitä sanoksi, että tuleeko pimeä? Taisi hyvä saada valmiiksi tänne. Ja seuraavaa vaan, rapido. Siinä on pieni yön pelottavia, varoittavia merkkejä. Kivoja ääniä. What did you say? We had 20 liters of water for a couple days, and it's only what you have. Right. Because that water you can drink directly. But the rest, they are the river also, you can boil it or filter, but I don't know if you don't know the technique, full diarrhea, difficult to survive. Yeah. Meidän pitäisi sen verran säännöstellä, että ei voida kaikkea tehdä alkuun.
Totutaan vähän tähän nestevajeeseen. Kattokaa tätä. Hien määrä tippuu takista. Ja housut ihan litimäärä. Tää on vaan hikeä. Täällä on oikein riski menettää taju. Mulla on tuntunut siltä koko ajan, että menettää tajun. Nyt mulla tuli se sama jommutus päähän, missä puhuit. Joo. Onko se niinku nestevaje? Oh. Maja ei ollut vielä edes valmis ja meidän ongelmat paheni entisestään. Mä nyt varoitan teitä. Pyörryt, niin pyörry sit istuvatte. Joka huippaa päästä, niin Nikitalla alkoi huippaa sillä, täytyy lähteä tuntoon. Nikita, niin se menet. Istu tuonne Maja. Istu alas, kato jos lähtee taju, niin sitten et lyö päätä, se on pahin. Makaat siinä vähän aikaa, otat henkeä. Ihan huolestutaan Nikitan puolesta. Oh lord. Oh lord. Tuleeko oksennus? Ei vaan voimaa. Mä yritin istua teille. Tuo on hirveän hyvältä näytä. Koska kysyy Rikiltä, onko sillä joku muinainen lääke. Se kysyy. Ricky! Ricky! Ricky ei vastaa. Mikä kuvailla oloa? Onko sä ikinä menettänyt tajua? Joo, on. Niin just ennen sitä koko ajan pistelee niinku kropassa, että... Lopulta Riki saapui paikalle tarkastaa tilanteen ja antoi ainoa ohjeen, millä sä pärjäät viidakossa. Pitäisikö nousemaan? And you're gonna make fire over here. Fire here. Right. And bed over there. No, eikä siinä sänkyä siinä. Nikita is back in business. Tehot 100. Oh shit. Oh shit. Kato tyyliin Amazonin joku myrkyllisiä sammakko tuossa. Se mä otin tuosta meidän pediksi äsken. Jätään toi kaveri rauhaa. Outoa, että me ei rakenneta mitään pientä ylätasonnetta. Niin koroketti. Koska tässähän ne käärmeet, niillä ei ole ongelmaa niin sanotusti. No ei. Hei, katsotaanpa paljon mun kumpparissa on hikeä. Oh my god. Holy That's fucking nuts. Holy. Mut ei tässä kyllä voi nukkua ilman jotain, että on hyvä lähteä. Niin. Saatiin vihdoin se tärkein, eli suojapaikka valmiiksi, mutta oltiin tosi väsyneitä, eikä oltu syöty vielä mitään. Joten This is a thermite. Yeah. Dead termite nest. Okay, you're gonna do. Are we listening? Nyt ei kyllä mitään hajua, mitä tapahtuu. Mikä tää? What is this for? Okay, come here. Yeah. Do you see? Yeah, The white eggs. one? Yeah. That is our dinner. Dinner? Yeah. Termite eggs? Protein. Enjoy. All right. No niin, ei muuta kuin kiinni. Onks nälkä? Onko vähän? All right. Näillä kyllä viitit termiittiä syödä. Tastes like chicken. It's like eucalyptus. It's good for the chest, Yeah. bronchitis, asthma, and it's protein. En kyllä maistanut mitään, mutta ehkä siitä sai jonkun yhden kalorin.
Suomen velliperseille ei termiitit hirveästi maistunut, mutta ruoka ei ollut niiden ainoa käyttötarkoitus. No, take it off. Oh, it's good like this. Take it off. This one? Yeah, everything. Just put there. Why? Näin tapahtuu. Mä en tiedä. Käskee mut ottaa mun paidan pois. Put your hands here. Take some like this. My like cream. My like cream. Small that, and you float it all your face. Like this. No, yeah. Mä hienon nyt termiittejä mun kroppaani sitten. What is this good for? Insect, natural insect repellent. Ei tuu Can I do it like this? Ai jaa. Mitä? Eikö siis, oot sä Daniel, kato. Oh my god. Look at that. Look at that. Äijät, you have to be one with the wilderness. You have to look like animal. Tätä nyt tehdään, kun ei ostettu hyttysmyrkkyä sit. Tää on kyllä sairas naama. Tulee. Näin, sit. Siinä on. Siirretään käsiä sit. Jopa meidän kouluttaja sanoi, että mun naama näyttää aika pahalta. Näyttääkö se? Näyttää aika pahalta. Haluatko sä nähdä se? Ei. Älä kato peiliin vähän aikaa. Tunnistaako ne lentokentällä sit mua enää passista? Ihan oikeesti. Nyt jotenkin palasi sielu ruumiiseen, kun otti noin sadevaatteet pois päältä. Tää on ihan... Tai jopa ei tunnu edes niin pahalta, entä tuntuu helpommalta näin, entä sadettakin. Siis todella. Yö alkoi lähenee ja nälkä kasvaa, vaikka syötinkin tuo parin kalorin herkullinen lounas. Joten Mennään katsomaan, että olisiko meillä iltapalaa tullut verkkoon, kalaverkkoihin, mitkä laitettu aiemmin vesille. Small fish. ja tämän jälkeen mä ymmärrän, miksi Amazonissa asuvien pääruoka on kala. Kato kuin hienot siinä on millä on tommonen leopardikuvio. Mutta ennen meidän maukasta iltapalaa me tehdään se, mikä toivottavasti tulee pelastaa meidän koko ensi yön. Okei, no ei muuta kuin kiinni vaan. Onko sitä painoa? Aika pehmeä tatsi. Nyt se menee. Onko täällä yhtään hyttysiä? Ei. Yhtä ei oo yhtään. Perkele. Ei se meni kuin päivä päästä eroon hyttysestä. Täällä on meillä kalat. Tästä vähän Amazonista saaduista keltaisilla hanskoilla vähän kalaa silleen, että ei varmasti mene maha sekaisin. Onko siinä mato varmaan? Syötä tänään. Pitää tänään kumminkin syödä. Really good. Tää on tismalleen se kala. Kun me nähtiin silloin ennen kuin lähdettiin sinne joelle. Mä katsoin sitä, mä olin sillä, että tää en kyllä ikinä pistä suuhun. Oikeesti. Tää on tismalleen se kala. Syöppä pää siitä. No enpä kyllä syö. Hei, anna mun. Syöks sä sen pää? Sillä on punaiset silmät, olen kuullut. What the fuck? En ois ikinä uskonut ikinä, että sä teet ton. Se on kala. Okei. Tässä ei ole mitään lihaa. No niin, tänne on suu auki. Lentokone tuli. Lentokone tuli. Se on sama, mistä Nikita just haukkas. Siellä on punaiset silmät, tai yksi punainen silmä. Hei, tästä muuttuu pikkuhiljaa raakalaisia. Nää alkoi vaikuttaa yhtäkkiä tosi hyvältä. Tuosta mä iltapalaa. Riki antoi meille muutamia hedelmiä matkaan ennen lähtöä. Daniel, miten sinä nukut täällä? Oi. Onko hyvä? No ei, mutta Eikö oikeesti? ei maistu yhtään mandariinilta. Iltapalan jälkeen onkin ensimmäisen viidakkoyön vuoro. Mutta me aika nopeasti tajuttiin, ettei meidän moskiittokarkottimesta ole mitään hyötyä.
Sitä hyttysten määrä on ihan sairas täällä meidän majassa. Vaikka täällä on nyt kaikki suojat ja savua ollut. Tää on vähän niinku makoilushan tuossa ulkona. Musta mäkin löysin nyt semmosen, että tästä nyt ei pysty hyttystä pääsemään. Niitä on paljon. En tiedä, jos on joku 100. Näkyy keltaisen takin kontrastista. Ei vittu, jotenkin ne pääsee tännekin sisään. Ne pääsee vihdoin. Ei vittu, ei tästä kyllä mitään. Tästä tulee varmaan elämäni top 2 karseimmista öistä. Top 3. Mitä? Ei edes paha. Ehkä top 1. Riippuu aamulla. Tai tiedetään aamulla se. On kyllä niinku epämukavuuksia kyllä löytyy. Mut jos nyt löytyis semmonen positio vaan, että tyttöset ei niinku söis mun naamaa, niin sit mä voisin ehkä jopa nukahtaa. Kokeilee. No, toivotan kaikille onnea tälle yölle. Tsemppi jätkät. Ja toivottavasti ei kuolla. Nytkö herät siihen, että käärme luikertelee tuossa? Kaikilla matsette sillä niinku käden eteen syllä. Missä Andras mun matsette? Se on meidän välissä. Nikita, mihin sä laitat mun matchet? En löytänyt sitä ikinä. Ai et? Fuck. Kun tässä saunassa nukkua yritettiin, sekunnit tuntui tunneilta, eikä pääsyä raittiiseen ilmaan ja vapauteen hyttysistä ollut tiedossa vielä pitkään aikaa. Se alkoi murtaa meitä henkisesti. Kyllä tää on niin syvältä perseestä tällä hetkellä. Vittu, että pelottaa oikeesti. Vittu, että pelottaa. Rehellisesti. Mä just muistin, että mä oon vapaa ihminen. Mulla on free will. Haluanko mä olla täällä nyt? Kiidokkaan. Ei oo mun paikka. Mä ehkä oikeesti luovutan. Kello on 6 aamulla. Tää oli varmaan karsea yö, mitä mulla on ikinä ollut. Mä nukuin varmaan 15 minuuttia. Ehkä. Miten nukuitte? Mulla veikkaa. Ei jumalauta. Siis koko ajan vaan niinku taisteli hyttysten kanssa. Koko ajan. Joo, kyllä sillä ei pysty menee, että ei pysty niinku, että mihinkään ei kulje mikään, mutta sitä ei pystynyt hengittämään. Niin. Se oli joko, että ei pysty hengittämään tai on hyttynen naamassa. Mä olin epätoivon, että mä yritin tunkea pääni tonne repun sisälle ja laittaa vetoketjun kiinni. Mut silti tuli hyttysiä. Ei niinku mikään ei auttanut. Ei kyllä. Ei niinku hirveästi pahempaa yötä ei pysty saamaan. Mä ois kattonut viidakko näyttöllä aamusta. Ei luovuttanut. No? No crying? No crying. No internet, you can call your mom now. Riki näytti meille puun, josta saadaan lääkettä yöllisiin puremiin, koska sitä me todellakin tarvitaan. Oh my god. Oh shit. Mitä tässä on käynyt? Tuo ei kyllä, tuo on pahemmalta entä mulla. Tuo on tommonen hyttysillä maistunut olkapää. Holy fucking moly. Kyllä mä nyt ymmärrän, että sua raapututtiin. Siis tossa on oikeesti, kun alkas laskemaan, niin kuinka monta hyttysen puremaa? Tuhansia. Edellinen vuorokausi oli brutaali herätys siihen, kuinka armoton viidakko on. Ja tälle päivälle Riki on suunnitellut meille loppukoetuksen, jossa tullaan testaamaan meidän yhteishenkeä ja rohkeutta. Ja jotta me ollaan valmiita siihen, Riki näyttää meille 3 elintärkeää taitoa. Ensimmäisenä juomaveden hankkiminen yhdestä tietystä puusta.
Tuli hauska ääni myöskin. Se tulee aika hyvin. Näyttää hyvän makustakin. Toisena ravinnon hankkiminen. Bite it. Bite it? Se on vähän niin dopamiini. Vähän niinku passion fruit ja tässä on jotain 4 eri makua. Joo. Jammaa, lisää. Kolmantena on mun henkilökohtainen paineeni. Okay, we are out here in the wilderness and this river here is the most dangerous river in the world. I'm gonna swim in it. Amazonissa peseytyminen. Are there any alligators? A lot. Siis sehän on ne pahimmat, just se joku semmonen legenda eläin. Se tulee lämmintä virtaa pitkin kikkeliin ja levittäytyy jotkut piikit sinne tälleen. Jää sinne kiinni. Sitten ainoa tapa saada se pois, leikkaa sun kikkeli irti. Mä en se kyllä sukella. Jotain jos on varpaisi. Hyvin saatana, täällä oli tämmönen kiva mutapohja. Nyt tuossa on hyvä. No nyt sitä meni silmä. Ja nyt Riki on valmis paljastaa, mikä meidän loppukoetus on. Yeah, to go from here is in 6 p.m. with our mission to end the Cayman. Ja Kaimaani on siis alligaattori. Ymmärrätkö mä oikein, että jos me saadaan semmonen kaimaani kiinni, niin me ei tarvitse nukkua tässä? Joo. Gotta catch them all. Eli Riki antama final-testi meille on, että kello 6 me lähtee metsästä alligaattoria iltapalaksi, ja jos me onnistutaan siinä, meidän ei tarvi enää kärsiä meidän kämäisessä majassa, vaan päästään basecampille nukkuun vikaksi yöksi. Ja ensimmäisenä meidän pitää valmistaa aseet. Jolla me saadaan alligaattori meille iltapalaksi. Doing very well like this. Take it out of machete. Tässä me vaan valmistaa aseet. Valmistaudutaan sotaan. If you look any climber, just you need to send their stone, and after the stone there, the machete, maybe carry the head, or maybe Seuraava vaihe, sotamaalaukset. Tää uin tässä. Me ollaan vaan hyväksytty meidän kohtalo tässä. Niitä alligaattoreita voi metsästää vain pimeällä, koska silloin kun valolla katsoo veden pintaa, niin niiden silmät hohtaa. Mutta näin valosalla niitä ei näkisi ikinä. Ja sen takia me odotetaan, että tulee pimeä. Molemmat tehty muraa. Just hanging. Ja vihdoin oli aika. Mä haluan ikinä nähdä tätä majaa. Nyt se alligaattori ja hyvät unet. Nyt ollaan muuten ihan eri henkilötöntä eilen. Ei voi verrata. Fiilis. Innostunut. Pelottaa, ettei nähdä mitään eikä löydetä. if we don't find any climber, we go back to sleep to the shelter one more night. Jep. Pakko löytää. Täysikuun valossa metsästämässä alligaattoria Amazonjoella. Perusperjantai, ei kun lauantai. Eikä kauaakaan, kun ensimmäinen alligaattori löytyi. Mä näin sen kanssa. Come on. Big one. Löytyy. Tuolla on iso.
Tossa on yksi ohtaa silmä. Mut meidän epäonneksi se yhtäkkiä vaan katos veen alle. Tuolla on toinen. Nyt mennään mielenkiintoiselle alueelle. Metsässä, puitten seassa. Äijä meni veteen harppunin kanssa, kato. Ite en kyllä menisi kävele tuohon ihan rehellisesti voi sanoa. Hyvä lähti kävelee tonne, missä oli tähteri kasvukassa. Se oli sille tuolla mennään 2. What is that? Jaguar. Äijät, mitä? Kuulostaa äänen. Se on jaguari. Tuo sanoo. Toi jaguari ääni. Toi jaguari. Jaguari ja alligaattorien välissä. Se kutsuu sitä. The big one was over there, but the big one moved away. Pitkän etsinnän jälkeen alkoi tapahtumat, jonka jälkeen me ei enää ikinä olla samoja ihmisiä. Äijä meni taas. Daniel, Yep. go for that time. What? You can go for that time. Can go what? I go in the water? Go for them. Mut vissiin niinku veneellä sen ne. Boat or what? Go there. With what? Go to bring the cannon. Let's go with the boat. It's okay, it's okay. No, it's okay. Just walk. Walk? Häh? Ai. Tuut sä niitä kuvaa? Häh? Tuu kuvaa. Sun kanssa. Vittu ok. No, está adelante, bien chiquitito. They are tired over there. I go there? No niin, täällä ollaan. Anakonda, kaimaani, jaguari ja säyvaale. Onko kallis kamera käsissä tällä hetkellä? Mitä vittu mä just sanoin, että mä en menisi itse tonne. Niin sanoit. Ja suunnitelma on se, että Daniel lyö sitä. Ja mä lyön sitä pään poikki. Liikku. Karsa. Se oli siinä. Äijät.
Lähdetään syömään. Ei nukuta missään majassa. Mulla on munia myöten Amazonissa keihästämässä kaimaani ja me saatiin sitä. What the actual fuck? Tällaisen safka pitää noutaa äijä. Ne vaan niinku käski sillä nyt veteen. Ei varoittanut mitään. Mä tiedän, että me tullaan tänne. Ekan päivän säikky sammakko. Voi vittu mikä juttu. Yks tohon toi. God damn. Tästä hetkestä mä oon unelmoinut 2 päivää. Come on! Oi, sänky! How is that? Pretty good actually. Maistuu siis kalalta. Sitkeitä. Hey, it's good. Mun mielestä on enemmän kala. Ehkä mä söin vaan liikaa tuota kuorta sen panssarin. Like chicken? Yeah. Wow, mut sitkeät. Joo, tosi sitkeätä kanaa. Seuraavana aamuna hyvin nukutun yön jälkeen Riki halusi antaa meille vähän palautetta. He really guiding more than 20 years. But I saw people say, for example, ex-soldier like Rambo, when he's there, Ricky, is possible tomorrow going back home, please? Wow, crying. They don't do it, but you are impression. We made the arm. You remember the experience we do it? Yeah. This is for that, and you use it. Other people just carry just in case. But you was hunting, you meet, you catch it, you came. You testing, you came. I am really happy. You are very special. Not only tourist, you are survivor man. Very good person, very good team, and really happy to be guiding you. Ei. Really. Ei. Thank you, Ricky. Thank you for pushing us. Okay. Yeah, really made it. Ja näin meidän matkailijamme lähtivät kohti kotia täysin muuttuneina miehinä. Proteiini. Täällä taas seuraava seikkailun parissa. Mikä ikinä se onkaan?